Siinä ei kauan mennyt, kun Kärpät ratkaisi tämän ottelun. 2-1 jatkoerässä hyvin nopealla ratkaisulla napataan Teleport-haastatteluun voittaneen joukkueen valmentaja Mikko Manner. Terve. Moi, Mikko Manner. Aika erikoinen ilta, mutta kääntyi teidän voitoksi. Mikä oli kokonaisanalyysi tästä nähdystä? No, tietysti pyrittiin parantamaan omaa peliä, tiedetään IFK erinomaiset vahvuudet, mutta ei vieläkään löydetty ihan semmoista sopivaa rentoutta meidän niin kuin pelin rakenteluvaiheisiin. Ja me ollaan koko kausi käännetty peliä tosi nopeasti ja nyt se tällä hetkellä niin ei ole täysin mahdollista, koska IFK tulee erinomaisesti karvaamaan ja heillä on rakenne kunnossa. Tuntui vähän tuskaiselta taas ja en tiedä, jännittääkö vähän myöskin asetelmat, mutta sitten Veini oli erinomainen maalissa ja Rasmus Kupari, Aleksi Heponiemi, niin he rupesivat ottaa joukkuetta vähän niin kuin reppuselkää ja sitten loppu oli kohtaloa. En tiedä, minkä takia ansaittiin voitto, mutta paljon parjattu ylivoima toimi sitten justiin tuollaisella niin kuin taktisesti oivallisella tavalla, että pojat ensiksi antoi sen vastustajan purkaa ja sitten iski vastaan, vai olisiko ollut vähän tuuria, mutta hieno ratkaisu Heponiemeltä ja varmasti hän saa itseluottamusta. Ja nyt yritetään tehdä sitten jotain erilaisia vähän valmistautumista, että pystyttäisiin maanantaina haastamaan IFK:ta paremmin. Niin, tässä kun on seurannut Kärppiä ja sinua tarkkaan näiden ottelusarjojen edetessä, niin tuntuu, että tosi monesti sun puheista vähän kuultaa se, että Kärpät ei aivan siellä ole, missä Kärppien pitäisi olla. Voittoja kuitenkin tulee ihan mukavaa tahtia, ei siinä mitään, mutta onko se vastustajan hyvyyttä, joka puristaa vaan teidät niin ahtaalle? No kyllä, juuri näin, että sä sanoit se hienosti, että huippu-urheilusta 4 parasta jäljellä, loistava joukkue vastassa, paljon erinomaisia pelaajia, eri roolipelaajia ja erinomaisesti valmennettu, pelaa todella loistavaa koko kentän niin kuin aktiivista jääkiekkoja, avaa ja kääntää nopeasti. Se on laittanut meidät ahtajalle ja kukaan ei pelaa, me ei tahallaan pelata niin sanotusti. Me haluttaisiin tietenkin koko ajan viedä peliä, mutta tässä se ei ole mahdollista ja nyt vaan taistellaan ja yritetään parantaa omaa suoritusta. Tämä on siinä mielessä jännittävä sarja täältä ulkokehältä, kun katsoo. Sä kehut ja teidän joukkue kehuu tosi paljon vastustajaa. Vastustajan valmentaja taas on valinnut sen taktiikan, että vähän teidän maalivahtia piikittelee ja puhuu, että sä oot valmentaja Susi Kärppien vaatteissa ja loistava mediapelaaja. Miten sä suhtaudut näihin asioihin? No meikäläinenhän vetää ihan oikeasti sitä mediahiljaisuutta, että mä en lue niitä juttuja, mutta nyt kun sä kerroit, niin ei se mitään. Sehän on pelihenki, urheiluun kuuluu tämmöiset tarinat ja kuuluu erilaiset vaiheet ja yritetään pitää suomalaisen jääkiekon lippulaiva eli SM-liigaa niin pinnalla ja esiintyä ylpeästi ja meillä Kärpissä niin me esiinnytään sillä tavalla, että me halutaan aina kunnioittaa lopputulosta ja vastustajaa ja me uskotaan niihin arvoihin ja mun mielestä tämähän on sitä parasta draamaa, mitä pitää katsojille tullakin. Se on totta, draamaa tämä on, mutta ylittääkö Pikkarainen vastustaja valmentajana sun mielestä jonkun rajan? Ei todellakaan, vaan Jarno on loistava valmentaja ja kova kilpailija ja kyllähän meilläkin kova kilpailuvietti on kaikilla. Eli jokainen vaan sirklaa niin sanotusti omalla tyylillä. Me ollaan omia persoonia ja uskotaan omiin juttuihin ja omaan tekemiseen ja ei Jarno tee poikkeusta, hän on loistava valmentaja. Kiitos Mikko Manner. Kiitos.